tervetuloa Raksapodin pariin. Tänään aiheena rossipohja. Raksapodi. Ja kuten otsikosta kävi ilmi, tänään puhutaan rossipohjasta ja minulla on täällä juontajakumppanina alapohjamestari Mikko Merellä. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten tuleva alapohjamestari Jarkko Nyman täällä mun kanssa. Haastatellaan sitten Jari Rantamäkeä, joka sitten Finfoamilta on tullut meille kertomaan, mikä on rossipohjaeristys ja mitä se rossipohja ylipäätänsä on. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Ja nämä on hyviä jaksoja, tämäkin rossipohjajakso, tai meillä oli aikaisemmin routaeristyksestä, niin yhdistää ne vaikka meidän talonrakennusjaksoihin, mitä on tehty aikaisemmilla kausilla, koska saattaa hyvää kokonaiskuvaa siitä, että mitä kaikkea talon rakentaminen vaatii. Niin nyt sitten pureudutaan ehkä enemmän rossipohjan rakenteeseen ja mitä ihmettä Finfoamilla on siihen annettavana. Mutta ehkä voidaan vähän käydä ihan ensin ylipäätään, että minkälaisia pohjarakenteita omakotitaloissa vaikka on mahdollista. Ja yksi niistä on tietysti se rohjapohja. Mitä tässä vedessä oli oikein. Niin nyt siis kuvaushetkellähän on perjantai, että kun tiedätte siellä, että mikä perjantai Nymanilla yleensä on. Niin. Mutta joo, rossipohja, mitä muita perustustapoja Suomessa yleisesti on käytössä? No kyllä se oikeastaan Suomessa yleisin niin kuin pientalojen perustus taitaa olla tällä hetkellä maavarainen laatta, että sillä suurin osa toteutetaan. Ja sitten tämä rossipohja on ehkä enemmän sitten toki käytetty pientaloissa, mutta ehkä enemmän vapaa-ajan rakennuksissa on ehkä tyypillisempi alapohjan toteuttamistava. Eli maavarainen laatta tarkoittaa sitä, että toki sillä menee sokkeli ympärillä, mutta sitten siellä on jotain kiviainesta ja jotain eristettä siellä talon keskellä ja sitten siihen lyödään sitten laatta päälle. Kyllä, ja mielellään otetaan vielä semmoinen kapilaarikatkokin sinne, ettei se vesi nousisi sieltä maasta sitten kastelemaan niitä eristeitä eikä tuhoamaan niitä sieltä alapohjasta. Minkä takia tämmöinen rossipohja on sitten keksitty? Miksi se on olemassa? Rossipohja on oikeastaan tämmöinen kevyt rakenteinen tapa niin kuin toteuttaa niin kuin alapohjan rakenteet ja se, että jossain kohtaa oli siitä ongelmaa näissä maavaraisissa laatoissa, että ne vähän alkoi muhimaan ja sieltä maaperästä tuli niin kuin epäpuhtauksia ja kosteutta sitten huonetilaan ja jossain kohtaa ajateltiin sitten, että tämmöinen rossipohja olisi sitten parempi siinä kohtaa, että kun se tuulettuu se alapohja, niin kaikki niin kuin pöpöt ja muut pysyy niin kuin siellä paikassa, missä ne pitää silloin alettiin rossipohja tietysti perinteisesti tehty jo pitkäänkin, mutta nyt sitten ehkä tämä niin kuin siinä kohtaa, kun tämä nousi tämä keskustelu ehkä tyypillisesti siellä 70-luvun, kun rakennettiin, oli valesokkelia ja muuta kaikkea vastaavaa, niin sitten ehkä niin kuin ajateltiin, että 80-luvun puolella, että olisiko se rossipohja sittenkin parempi. Ja unohdettiin se, että siinä maavaraisen laatan rakentamisessa tehtiin virheitä, eikä se sen maavaraisen laatan vika ollut, vaan toteutuksen vika. Ja sitten ehkä alettiin tekemään enemmän rossipohjia. Tämä tuppaa, että se vaihtelee, että nyt viime aikoina tuntuu taas, että maavarainen laatta on se yleisempi toteutustapa. Ja rossipohjaksi lasketaan myöskin tämmöinen, vaikka jos on pilareiden varassa vanhoja taloja, vai onko se, mikä se määrittää rossipohjan? Se on auki se alapohja. Auki oleva aika tuulettuvuus on oikeastaan se sana, mikä niin määrittelee rossipohjan. Tuulettuvia alapohjia on tehty tietysti niin pitkään, että aika monet mummonmökit on kivitoloppien päällä. Kyllä, siellä on ollut niin, että on kissanluukut jätetty ja muut vastaavat. Ja sitten on niin talvisajaksi tukittu ja keväällä sitten taas avattu. Ja tässä se just se on, että se rossipohjan rakentaminen on kuitenkin jopa tietyllä tavalla perinnerakentamista, että sehän eri näissä, aina kun rakennetaan jollain tavalla, niin sitten sieltä ajan kanssa sitten löydetään erilaisia haasteita ja ongelmia, ja sitten sitä parannetaan, mutta rossipohja niin kuin idea ja toteutustapana, niin se ei ole ihan hirveästi kehittynyt sinänsä niin kuin toiminnaltaan, siinä on eristeet muuttunut, mutta se periaatteessa toimintatapa muuten on sama. Maavaraisessa laatassa oli tämä oikein kunnon miina siellä välissä, se valessokkeli hetki siellä aikakaudessa, mutta siinä mielessä rossipohjan niin kuin toiminta on pysynyt kuitenkin samankaltaisena.
Joo, siihen ei oikein mitään isompaa viisautta ole löydetty, että niitä niin kuin tuuletusaukkojen kokoja, niin niitä on aina vähän vuosien mittaan säädelty, että pitääkö olla enemmän vai vähemmän, mutta yleensä niissä enempi on parempi ja toki niin, että sitä eristen määrää on lisätty sitten siellä, niin kuin, jos tehdään vaikka ontelo laatan kanssa, niin on tullut vähän eristettä enemmän sinne laatan alapuolelle. Ja ehkä yksi asia, mitä me unohdettiin tuossa, että minkä takia rossipohja on ollut hyvä ratkaisu, on tietysti vaikka raadon, joka aikanaan oli jonkunnäköinen ongelma, eikä se vieläkään ole poistunut, niin on totta kai tämmöinen tuulettuva alapohja sitten sen kannalta parempi ratkaisu. Ja yksi, mitä pitää kyllä nostaa tuohon, että kun säkin sanoit siitä, että tämä maavarainen laatta, niin se on yleisin, mutta siis ainut syy, minkä takia se on yleisin, on mun mielestä se niin kuin hinta, kun se on halvin ratkaisu, ja sitten talopakettifirmat, moni on silleen, että ne ei, mä en tiedä sanoinko mä väärin, mutta sanon, että ne ei suostu tekemään rossipohjaa, siis käytännössä ne haluaa tehdä sen maavaraisella laatoilla, kun se on halvempi toteuttaa. Kyllä, ja sitten se perustussyvyys tai perustuskorkeus on usein sitten totta kai kanssa, että siitä tulee maavarsena niin matalampi ja sitten taas kustannukset on niinku pienemmät. Entä voi olla ihan myöskin siis että kuinka matala se voi matalimmillaan olla sitten rossipohja, että se kannattaa tehdä, että jos se onko se, jos vaikka on rakennuslupaa tietyn määrän korkuiselle talolle, niin se rossipohja nostaa sitä taloa kuitenkin vähän sen korkeammalle. Ei välttämättä. Ei välttämättä. Että sanotaan se tuuletustila, niin minimissään pyörii varmaan siellä 70-80 sentin niin kuin luokkaa. Ja sitten jos siihen laitetaan nyt vaikka 30 senttiä niin kuin varataan eristeille tai niin kuin pintarakenteille ja muille siihen lattiaan, niin puhutaan nyt metristä niin kuin maanpinnan yläpuolelle. Että ei se loppukädessä paljon ole. Minusta se kuulostaa paljolta. Mutta siinäkin on se periaate, että siis rossipohja, no otetaan vaikka mun kämppää, mulla on siis kans rossipohja omassa kämpässä, Finnfoamin rossipohja vielä, niin se, kun mulla oli jonkin verran epätasainen se pohja, niin sitten päästiin siihen tilanteeseen, että mun joko pitää tasata sitä pohjaa enemmän tai tehdä täyttöjä ja joka tapauksessa kaivaa sieltä, niin käytännössä toiselta puolelta taloa pitkältä sivulta mun ei tarvinnut niin paljon kaivaa alaspäin. Ja toiselta sai niinku säädettyä sitä, mutta jos sulla on ihan tasainen tontti, niin sitten jos sä haluat se 70 senttiä jättää sinne 80 senttiä sitä kulku- tai tuuletustilaa, niin se on sen verran sä kaivat syvemmälle perustukset. Niinhän se käytännössä menee. Kyllä. Mutta sitten jos sulla on tuommoinen epätasainen maa, niin siihen on huomattavasti sitten silloin se suhteessa ei tule niin kalliiksi kuin tasamaalle tehty rossipohjaratkaisu. No lähdetäänpä nyt purkaan sitten optimaalista rossipohjarakennetta. Eli se voi olla tuulettuva, että se on niin avoin melkein, mutta että sekin kannattaa olla ehkä lämmin tila tai lämpimähkö. Ainakin itse kerroit aikaisemmin, että sun rossialapohja niin ei jäädy. Ihan kaikkein kovimmilla paukkupakkasilla en ole siellä käynyt siellä alapuolella, mutta se, että vaikka pihalla on ollut 5 astetta pakkasta, niin siellä sisällä on ollut aina niin kuin plussaa. Mutta että se sokkeli kannattaa kuitenkin eristää myöskin, onko se näin? Kyllä, joo, sokkeli eristetään ja sitten se tavallaan myös niiden aukkojen koko, että se pysyy tuulettuvana, niin määrittelee sen, ettei siellä pysyisi aina sitten siellä tuulettuvassa alapohjassa niin plussan puolelle se lämpötila, ettei se ikinä menisi niin kuin pakkasen puolelle. Et sen takia niitä tuuletusaukkojakin koko on tässä vuosien mittaan aina vähän säädetty. Että tavallaan tuuletus saadaan niin kuin hyväksi, mutta ei liian niin kuin isoksi, ettei se jäädy liikaa sitten se tuulettuva alapohja siellä. Mitä etuja siitä on sitten, että se pysyy lämpimänä? No siinä on totta kai ei sinne tiivisty kosteutta sitten mihinkään rakenteisiin eikä muuhun, että ne rakenteet pysyy sitten niin kuin toimivampana. Ja talotekniikkaa voi kuljettaa. Talotekniikkaa, joo, pienemmällä ehkä eristämisellä pääsee sitten talotekniikkaa viemään siellä alapohjassa ja muuta. Että tiettyjä hyötyjä kyllä. Ja varmaan se lattia pysyy lämpöisempänä myöskin. No joo, mutta periaatteessa jos tekee maavaraisen, niin siihenkin voi laittaa enemmän sitä eristettä taas toistepäin. Mutta se, että myös se kaikki putkien vetäminen sinne alapuolelle ja mahdolliset muutostyöt, että kun on rossipohja, niin
periaatteessa voidaan sitten totea, että itse asiassa nyt halutaan siirtää vessapönttöä 50 senttiä tohon suuntaan, että se onnistuu niin kuin tai rossipohjan ansiosta se onnistuu, mutta sitten tietenkin siinä voi olla lattialämmitysputkia, mutta niitäkin pystyy aina vähän siirtää sit siitä, että vanhempi talo, tai vanhempi talo, siis jos on paikalla valettu niin kuin laatta siinä pelkästään, niin ei niissä paljon muutoksia niiden putkien osalta paljon tehdä. Kyllä. Ja sitten samalla totta kai tämmöisten niin kuin se alapohjaisuus, jos malttaa silloin tällöin käydäkin, niin sieltä saattaa havaita, että nyt on joku asia vaikka vähän huonosti ja osaa varautua, että ei viemäri vaikka vuoda paria vuotta sinne alapohjaan, mutta talo vaatii huoltamista, on se sitten kattua tai tuulettava alapohja. Mikä se olisi optimin rakenne sitten, kun lähdetään sitä ylöspäin, jos olet saanut se rossipohja perustettua siihen, niin sä puhuit tuossa ontelolaatoista. Eli jos väännetään rautalangasta, mikä on ontelolaatta ja mitä etuja siitä on, niin mikä se ontelolaatta on? Joo, no ontelolaatta tietysti on niin kuin betonista tehty ja ontelot siinä sealla, eli niin kuin kulkee ja esijännitettyä niin kuin betonia ja siitä saadaan sitten tehty totta kai niin kuin kivirakenteinen siitä sitten alapohjarakenteesta ja siihen voidaan sitten hyvin tehdä niin kuin lattialämmitys siihen päälle ja valakakkua ja muuta eli betonia niin kuin lisää. No toki ontelulaatan sitten niin kuin on työlämpi verrattuna tuommoiseen kevyempään niin kuin rossipohjaratkaisuun. Eli ontelulaatassa on sitten, että vaaditaan nostureita ja vaaditaan niiden saumojen valua ja sitten uudelleen taas pintavalua ja sitten ne reijäkin pitäisi tehdä mielellään valmiiksi siellä ontelulaattatehtaalle, että jos sitten jotain viemäriputkia tai tuuletusputkia menee sitten sen ontelun läpi, niin se on aika tuskasta alkaa sitten jälkikäteen niitä tekemään. Ainakin yhdellä kaverilla oli tämmöinen kommentti siitä. No sitten toinen vaihtoehto on sitten lähteä tekemään kevytrakenteisena tuommoista ontelulaattaa, että sulla on siellä sitten vaikka niin kuin, tai alapohjaa, tuulettuvaa alapohjaa, ei ontelulaattaa voi tehdä puurakenteisena tietenkään, ja sitten taas siinä, että sulla on vaikka kertopuut siellä sitten niin kuin menee niin kuin sokkelin reunalta reunalle, ja sitten siellä voi olla välissä totta kai tuettua sitten, ettei mikään palkki nyt kestä koko talon mittaan, ja sitten niiden palkkien väliin sitten laitetaan eristettä sen mukaan, mitä halutaan, ja sitten siihen voidaan laittaa levykansi ja tehdä siihenkin sitten kipsilevystä vaikka niin kuin lattialämmitys. Se on ihan mahdollista. Eli ei se rossipohja sinällään ei niin kuin estä niin kuin lattialämmityksen toteuttamista tai minkään muunkaan lämmitysmuodon tai minkään muunkaan sinällään, että se on vaan valinta, että haluatko tuulettuvan vai maavaraisen laatan. Ja sitten tästä myös tuli se, että kun tehdään, voi tehdä se sokkelina tai voi tehdä myös pilareina ja sitten se on se periaatteessa, missä se kanto sitten on, mutta siltikin sen molempien on se sitten sokkeli, että siellä on vähän rajatumpaa se ilmakierto tai oli se sitten niin kuin tämmöinen pilariperusteinen, niin siltikin molemmissa vaihtoehdoissa voi sitten olla siinä päällä ontelot tai puurakenteinen rossipohja. Et niitä löytyy molempia. Tänä päivänä tietenkin omakotitaloissa sitä pilaritekniikkaa on vähemmän. Kyllä. Mun työuralle mä muistan vaan, että yhden, ja sekin oli tämmöinen vanhan kansa hirsitalo rakenne, että se oli ei mitään tätä nykyaikaista hirttä, joka on erilainen liimattu, vaan se oli ihan veistetty tukeista. Minkä takia sä päädyit rossipohjaan sinne sun talossa? Vai oliko se talopaketin mukaan? Ei, tässä on talopaketeissa, kun mulla tuli itsellä prekutti, eli kasalautaa pihaa ja sanottiin, että onnea tyyppisesti. Mutta siis niinhän se on. Sä ostat mittoihin sahatut laudat. Se on siinä. Ja sen jälkeen perustustyöt, aika monesti talopakettiin pystytyksetkin, niin moni alkaa vasta sen perustusten jälkeen. No siinä vaiheessa, kun mä tontin pohjan mukaan, niin mä lähdin heti miettimään sitä vaihtoehtoa, että rossipohja siihen, että suhteessa siitä ei tulisi niin kalliimpi kuin ehkä muussa tapauksessa. Ja myöskin se, että mä ajattelen, että
ja itse miellän sen ja on sitä mieltä, että rossipohja on parempi vaihtoehto justiinsa mahdollisia muutostöitä ajatellen ja sitten niin kuin pitkä aikavälillä. Ja sitten jos mä menisin ostaa joskus taloa, jos se on rossipohja, niin jos en pääset sinne alas katsomaan, niin en mene katsomaan semmoista kämppää. Että mun mielestä se taas se myös niin kuin näkyy sen talon jälleenmyynti arvossa myöskin, että sä pystyt tarkastamaan sen talon myös alapuolelta ja katsoa, että kaikki on kuivaa ja niin päin pois. No ihan ensimmäiseksi mä olin nyt tästä jo löytänyt jotain asennuspätkävideoita, jotain kuvia netistä ja silloin mä joskus soittelin Assulle siitä ja sitten mulla oli sen hetkinen suunnittelija piirtänyt sinne ontelot. Ja sitten kun mä soittelin ontelotehtaalle, että mikä on tällä hetkellä toimitusaika ja hintapolitiikkaa ja niin päin pois, niin sitten sieltä tuli, että joo, että 10 viikon päästä voidaan aikaisintaan luvata ja sitten kun mä laskeskelin niiden onteloiden hinnat ja onteloissa yksi, mitä ei ole tässä vielä tullut puheeksi, niin se on vaan se kantava rakenne. Siitä puuttuu eriste. Eli se ontelo pitää lisäksi vielä eristää ylä- tai alapuolelta. Niin laskin ontelohinnat, sitten se ontelosaumavalut ja eristeet siihen ja nosturin käyttämisen vielä sitten siihen itse onteloasennukseen. Ja sitten totesin siinä vaiheessa, että kun Assokin kanssa silloin puhui puhelimessa, että kuinka nopeasti sinne saa Finfoamin rossipohja, niin mä saan sen seuraavan viikon päähän niin kuin pihaa. Että se oli aika paljon nopeampi ja sen päivässä tuommoinen omakotitalo vähän reilu 100 neliöä, niin sen laittoi palkit ja sen rossipohjaeristeet ja mulla seuraavana päivänä sitten nosti maanrakentaja mun koko talon ne kaikki puunivut, mitä Kasteli toimitti, niin siihen keskelle taloa. Niin mulla oli sitten tasainen pohja, mistä me pystytään runkoa sisältäpäin, niin siinä oli ne, mitä se itsellä siihen niin kuin sitten niin kuin taipui. Mutta tällä hetkellä siis, nyt kun mä sanon se 10 viikkoa onteloissa, niin silloin rakennettiin vähän enemmän. Nyt saa varmaan jo ihan 2 viikon päähänkin toimituksia tässä 2025 tammikuussa, kun tehdään tätä. Mutta se on, eri vaiheita tulee enemmän ja sitten se myös muokattavuus. Niin kun mä tein reijät myöhemmin moottorisahalla sitten siihen siellä paikan päällä. Just siihen kohtaan, mihin mulla tuli sitten loppujen lopuksi se keittiö. Mun ei tarvinnut tietää sitä keittiöä koko tai malleja vielä siinä vaiheessa. Joo, sä otit hyvin, niin siitä on rossipohjaeristeet, niin kuin mitä runsas 10 vuotta me ollaan nyt valmistettu sitä. Ja siinä on totta kai vielä, otit hyvin esille sen, että kun sen puuniput voi kaikki nostaa siihen valmiiksi, sulla on valmis työalusta sitten siinä. Ja ehkä se, mikä on olennainen kanssa, että hukkaahan sulle ei tule tuollaista rossipohjaeristeestä sitten oikeastaan ollenkaan, kun sitä jatketaan sitä aina vaan rossipohja päättyy, niin laitetaan seuraavaan ja jatketaan taas eteenpäin, vähän niin kuin parkettia kasaisia. Ja se, että niin kuin tuommoinen teessä itsemieskin saattaa niin kuin helpommin onnistua tuommoisen rossipohjaeristeen kanssa, kunhan laittaa ne palkit sitten suoraan, että se on ainoa semmoinen, missä voi siinä kohtaa mukata, että sanotaan muuten tuonne leikkaaminen ja muu työstäminen on sen verran vähäistä siinä, niin helpompi onnistuu. No mennään tästä näihin tuotteisiin. Mitäs kaikkia mahdollisia tuotteita Finfoamilla on niin rossipohjaan? No rossipohjassa on vähän eristevahvuuksia erilaisia, eli on 210 milliä, joka on enemmän tuommoiseen niin kuin vapaa-ajan rakentamiseen ja tämän tyyppiseen niin kuin puolilämpimiin tiloihin ja tämän tyyppisiin. Sitten on 250 millinen, joka on ehkä yleisin näistä tällä hetkellä käytettävä. Ja sitten löytyy vielä sit, kun halutaan oikein lämmintä tehdä ja hyvää, niin 370 milliä on vahvin sitten tällä hetkellä rossipohjaeriste. Ja se tosiaan painetaan kerralla sitten siihen palkkien väliin. Ja nimenomaan palkkien väli ei tarvitse olla niin, tai palkki ei tarvitse olla niin syvä, vaan se nousee sen päälle. Juuri näin. Ja se, että siihen päälle toki voidaan sitten laittaa vielä lisäeristämistä jostain muuta, että jos joku lähtee tekemään vaikka 210 ja laittaa siihen sitten vaikka vanerin, niin siihen voi toki laittaa sitten vaikka XPS lisää vielä niin kuin ristiin, jos haluaa tehdä niin, ettei siellä niin kuin puut mene läpi niin kuin mistään kohdasta, ettei tule tällaista niin kuin kylmäsiltavaaraa. Ja tuossa sitten
itsellä, kun mulla tuli betoni toi laatta, mulla oli siis betonilatti ihan viimeisenä pintanakin, niin se... Kerro nopeasti se sun lattian rakenne. Jos siinä on se rossipohjaeriste, niin sitten sulla jäi betonilaatta viimeiseksi, mikä hiotti. Eikö sulla ole siis... Ei siinä ole muuta kuin betonilaatta sen päällä. Ja lattialämmityskaapelit siellä. Niin, siellä menee verkkoja ja lattialämmityskaapelit. Eli jos sä oikeasta kohtaa katot siitä, niin kuin, että just se rossipohjan eristeen kohdalta niin kuin ylöspäin, niin siinä on mulla on se 210, on siis se rossipohjan eriste, ja sitten siinä on 10 senttiä betonia. Siinä on sitten niin kuin lattia. Ja lattialämmitys, sulla on putket siellä, eikö niin? Joo. Vesikiertoinen lattialämmitys ja maalämpö hoitaa sen. Niin. Kyllä. Sehän on semmoinen pointti, mikä usein kannattaa muistaa, että suunnittelija piirtää sen betonivahvuudeksi 7 tai 8 senttiä, mutta jos oikeasti halutaan se toteuttaa, että suojaetäisyydet ja kaikki muutkin, niin kyllä se kannattaa varautua, että se 100 millistä betonikakkua sitten siihen tulee. Just tähän tuossa törmäsin yhteen lähistöllä meillä tehtiin taloon, niin siihen omistajaan, jolla oli just lattiavalu ollut siellä ja siellä oli vesilämmityskaapelit, niin sanoi, että on pinnassa niin näkyy sieltä semmoinen kohouma. Niin kyllä. Siellä on et se, mikä onnistuu, sitä on hankalampi korjata. Se, mikä onnistuu piirtämään pöydällä, niin se ei välttämättä taas käytännössä toteudu. Joo, ja sehän mikä tuossa on myös se, että se on liian pinnassa, mutta myöskin se on käyttömukavuus ei ole niin hyvä, jos se on liian pinnassa. Vaikka joku voisi kuvitella, että joo, että se tulee nopeammin se lämpö siihen pintaan. Joo, mutta kun se ei ole tasainen se betoni, että heti jos se on, ja vaikka se olisi vähän liian niin sanotusti syvällä, mutta jos on hyvä eristys alapuolella, niin se jakaa sen lämmön tasaisesti ylöspäin. Mutta se, että jos se on liian pinnassa, niin sulla on oikeasti kylmiä kohtia siinä lattiassa, ja se ei ole myöskään kiva. Ja itsellä myöskin, kun mä silloin laskeskelin vähän niitä korkoja, että paljon mullakin alunperin kuvissa oliko 7 vai 8 senttiä sitä lattiavalua, niin laskeskelin, että paljon siitä tulee ylimääräistä betonikustannusta, jos siihen laittaa 10 senttiä se, niinku, se betonin paksuudeksi. Muutama kuutio menee enemmän siihen aikaan, se oli 100 euroa kuutio, tänä päivänä varmaan 150 euroa kuutio, mutta sitten taas suhteessa, mulla on 16 kuutio nyt lattiassa betonia, vedetään piuhasta talo pois, niin kyllä se aika pitkään lämpimänä pysyy. Mutta toi eriste kestää siis niin hyvin, että niin työskentelyä ja muuta. Pitääkö se suojata vielä? Mitään erillistä suojaamista ei tarvitse. Totta kai, jos sä laitat nyt vaikka aatikkaat siihen, niin ei nyt sitä suoraan laittaa sitä painoa siihen, että laittaa sitten vanerin alle, mutta semmoista normaalia työskentelyä se kestää aivan hyvin. Joo. Ja sitten kun itsellä oli tuommoiset rullattavat telineet, niin siis siinä kohtaa, missä runkoa pyöritti siinä, niin sehän rullasi hyvin näin, mutta kun menit painoa päälle, niin semmoiset pikku näki, että missä se teline on ollut, mutta ei silleen niin kuin mitään sen vakavempaa, että sanotaan, että isommat jäljet tuli siitä, kun mä tiputin jonkun lankun lattialla kuin siitä telineistä. Et kaikki on siinä mielessä aika suhteellista kuitenkin. Mutta itse toi sokkelin valu sitten, siis kannattaako sitä sokkelikaistaa eristää rossipohjatalossa? Mitä tarkoitat? Niin sulla ei ollut eristetty. Mähän kysyin tämän aikaisemmin. Kyllähän se kannattaa eristää. Eikö? Siis, että jos siis tämä niin pystysokkeli, minkä päälle sä rakennat taloa. Niin. Onko sitä niin roudan kannalta myöskään merkitystä? Kyllä se perusmuuri on aina siitä lähdetään, että se pitää olla hyvin eristetty. Että sekin jälkikäteen korjaaminen on kyllä hyvin niin kuin hankalaa. Että siinä ei kannata oikaista. Että siellä pitää aina olla niin kuin kunnon eristys siinä perusmuurissa. Ja sitten lähtökohtahan on se, että silloin aina kun tehdään näitä taloja, niin silloinhan sulla on aina joku suunnittelemassa perustukset ja ne leimataan ne kuvat. Et sehän on se, niin kuin, mikä siinä on se tärkein osuus, että itse omin päin ei kannata lähteä niin kuin taloa suunnittelemaan ja tekemään. Niin kuin ennen vanhaa. Kyllä. Mutta sekin, että taas niin pääteltuna, niin onhan myöskin pilari niin kuin taloissa. Niin onhan niissäkin se ilma kiertää siellä niin kuin alla aika niin kuin vapaasti. Tietenkin se on myös oma kannattajakuntansa silläkin rakentamisella. Että. Kyllä. Niin on se vähän kustannustehokkaampaa sitten, jos
isommalle lämmöeristykselle ei ole tarvetta, vaikka vapaa-ajan asunnossa ja muissa. Ja nyt varsinkin tässä on tulossa nämä rakentamislaki, kun muuttuu tässä vuodenvaihteessa, niin aika paljon aletaan tekemään just näitä piharakennuksia ja muita vastaavia, niin varmasti kevyt rakenteena kannattaa tehdä, ja siinä mietissä just tämmöinen rossipohjaeriste on aika oiva, että sulla on se pituus on se 2,5 metriä niin kuin pitkä, ja jos sulla on vaikka 5x6 eli 34 on se maksimi, mitä saat tehdä, niin aika muutamalla levyllä saat sen eristyksen tehtyä ja pääset siitä sitten jatkamaan. Niin kyllä se nopeuttaa tietysti rakentamista, jos vertaa vaikka tuommoiseen perinnerakennustapaan, jossa laitetaan sinne tuulisuojalevyä ja villaa ja muuta, niin kyllä se ehkä himppasen myöskin nopeuttaa jossain tapauksessa rakentamista. Kyllä, nimenomaan se, että tämä ei vaadi mitään alapuolelle, mitään erillistä niin kuin tuulensuojaa eikä muuta vastaavaa, niin kuin perinteiset niin kuin eristemateriaalit. Kestääkö se paremmin luonnon elämää, eli toisin sanoen vieraslajeja majoittautumasta? Kelpaako niille tuommoinen polyuretaaninen eriste yhtä hyvin kuin villa? No kyllä joo, kyllä ne samalla lailla näitäkin järsii, mutta totta kai niin siinä on jo hampaat vähän enemmän kovilla ja kaikkea muuta, ettei ne niin alttiita tähän. Ja sitten aika useinhan tuommoinen eläin etsii niin kuin itselleen rakennustarviketta kanssa, niin toki sitä villaa on ehkä helpompi viedä mukanaan sieltä, kun ottaa se meidän rossipohjalevi orava tuolle puuhun, niin se on vähän ehkä hankalampaa. Joo. Niitä on nähnyt joskus noissa, ennen kuin on purettu joku mökki, niin katsonut alapohjaa, niin se voi olla, että siellä ei ollut mitään jäljellä enää. Että jos on niin monta kymmentä vuotta vanha mökki, niin siellä voi olla se lattialauta näkyä sieltä. Sitten omistaja ollut, että on niin kylmä mökki, että tässä on uusi rakentaa. Se on ehkä ihan hyvä idea. Mutta tuossa on tullut myöskin se, että kun me ollaan mökeissä korjattu niin kuin jälkeenpäin, kun siellä on ollut perinteinen villarakenne ja monesti mökeissä se alapuolen ilman kierto ei ollut tarpeeksi hyvä, vaikka se on tehty niin kuin paaluille moni mökki, mutta sitten saattaa olla, että toisessa päässä mökkiin, niin siellä on 5 senttiä niin kuin se alapohjasta matkaa siihen niin kuin multaan, mihin se on perustettu, niin se on ollut myöskin sitä kautta mennyt niin kuin huonoksi, niin se palkisto siellä siltä kohi, mutta myöskin sitten kaikki eristeet. Ja sitten mitä tullut niin kuin jälkeenpäin kommenttia sitä Finnfoamin rossipohjasta, tässä oli yksikin tämmöinen mökkiasiakas, joka sitten sanoi, että joo, nyt ei hänellä ole enää ollut ongelmia niin kuin hiiristä tai mistä elukoista, mutta naapurit on nyt valittanut, että heillä on entistä enemmän. Mutta tietyllä tavalla, kun alapuolelta ei enää samalla tavalla pääsekään nokkaa työntämällä niin kuin sisälle, niin on se vähän hankalampaa mennä 21-senttisestä kovasta eristeestä läpi, kuin pehmeästä villasta. Kyllä, ja sinne ei pysty eläin rakentamaan mitään tämmöisiä koloja eikä mitään muutakaan, niin se ehkä sitten valitsee vähän helpomman materiaalin. Ja sitten tietysti se, että tuommoinen muovi sinällään, jos se siellä niinku kastuu tai muuta, niin se ei ala ottaa itsensä mitään hajujakaan. Et varsinkin tuommoisessa vapaa-ajan rakennuksissa aika usein, kun ne on sitten talvisaikaa ja vähän kylmempiä ja muuta, niin herkästi alkaa tulla sitten tuoksuja sinne sisäpuolelle. Ja vanha semmoinen perinteinen mummolan tuoksu sitten aina kertoo, että jotakin siellä alapohjassa ei ole tuulettunut niin kuin pitäisi. Tuossa sivuttiin kustannus tuossa alkupuolella jaksoa. Onko tämä rossipohja suhteessa maavaraseen laattaan niin kuinka paljon kalliimpi? Kyllä siitä kustannuksia tulee. Toki siitä toteutustapa, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, että jos se tehdään ontelolla, niin ontelo on vielä sit suhteessa kalliimpi kuin tämmöinen kevyt rakenteinen rossipohja. Tulee totta kai se perustuskorkeus tulee korkeammaksi, niin tulee tiettyjä kustannuksia niin kuin enemmän verrattuna maavaraseen niin kuin laattaan. Ja siitä ne melkein käytännössä sitten tulee. Että kyllä se aika usein, niin kuin Mikko sanoi hyvin tuossa, että niin kuin talon arvoa ja kaikkea muuta, niin tuonne rossipohjan nostaa, koska silloin se on niin kuin huomattavasti vikasietoisempi se rakenne. Mutta Suomessa tuppaa vaan olemaan niin, että kaiken eniten rossipohja, ainakin mun kokemuksen mukaan, estää naapuri. Eli naapuri sanoo, että et perusta noin korkealle sitä sun mökkiis, vaan teet sen just tähän korkeuteen. Niin se joudut tekemäänkin sen matalaperusteisena, etkä tee rossipohjaa siihen. Eli vaikka kuinka kaivaisi syvällä, niin ei silti pysty sitä tekemään. Eli se ei ole ihan aukoton tämä teoria.
Sitten se vaan kaivat syvemmälle. Sitten jo taas suhteessa taas tulee kalliimmaksi. Että jos et sä saa jättää sitä vähän ylöspäin sitä maasta. Kyllä, ja sitten sun pitää taas pintamaat ja kaikki muutkin huomioida, kustannukset taas niinku kertautuu niinku herkästi. Mäkin silloin yritin siis jotain karkeasti arvioida, että mitä se olisi ollut kustannukset. Siis kokonaisneliöt, mulla talous on 134, 116 oli asuinneliöt. Niin silloin kun mä laskeskelin siihen aikaan, niin mä arvioin, että se oli 5-10 tonnin välillä silloin. Että mä väitän, että tänä päivänä sen talon arvossa kyllä saa sen niin kuin yli 10 tonni. Tai minä olen ainakin näen, että olen valmis maksamaan, jos omakotitalo arvoa siellä lähemmäksi 500 000, niin kyllä se, että onko siinä... Jos se ostaja katselee vasta sun välitilalevyä, joka on sille tärkeää, niin luuletko, että se maksaa sitä sun rossipohjasta mitään ylimääräistä. Mutta kyllä niin kuin sen verran pitäisi ihmisillä olla niin kuin ajatusta siihen, että aina kun nostetaan uutta tai vanhaa taloa, niin jonkinlainen tavalla pääsee niin kuin tarkastamaan se ja saa niin kuin, pankit tänä päivänä myöskin vaatii aika pitkälti, että siellä, vaikka se olisi ihan täysin pränäritalo, niin ne vaatii ulkopuolisen kuntotutkijan. Moni pankki vaatii. Kyllä. Ja toki pitää muistaa, että meillä autoja katsastetaan uuttakin autoa jo 4 vuoden jälkeen. Talo katsastetaan siinä kohtaa, kun se myydään. Kustannuksista ehkä se vielä tuossa haluan sanoa niin se vapaa-ajan rakentamiseen. Siinä totta kai tämmöinen rossipohja on huomattavan niin kuin edullinen. Vapaa-ajan rakennukset nykypäivänä niin ennenkin niin sijaitsee usein niin kuin hankalan ajomatkan päähän. On pikkuteitä ja muita vastaavia. Et sinne joku tuommoisen niin ontelulaatan tuominen on haastavaa. Maavarasta laattaa sekin on aika haastavaa, kun sun pitäisi tuoda täyttömaata sitten sinne. Ja betonia tuoda. Et sanotaan tämmöinen meidän niin rossipohja eriste puurakenteisena niin on aivan ykköstuote kyllä sitten niin tuommoiseen vapaa-ajan rakentamiseen. Et se on ympäristöystävällinen, sillä ei tarvitse paljon tavaraa tuoda paikalle, helppo rakentaa ja koko se logistiikka on niin helppo hoitaa. Niin, ne voi vaikka itse kantaa pitemmänkin matkan takkaan, niin ne paketit. Joo, ei tuommoinen yksi rossipohjalevy painaa sen 10-15 kiloa, niin se jaksaa tuonne heikompikin mies kantaa aivan hyvin. Ai tuommoinen heikompi. Katoit Mikkoa. Joo. Ja sitten ne on vielä, siis kokohan niissä on myös hyvä, kun se on aina se, kun se rossipohjalevyssä on 600 jaolla se koolaus sulla siellä. Sullahan se levy on aina sitten kanssa 600, niin, ja sitten se on aina se 2,5 metriä, niin se on vielä kiva kantaa, se on niin kuin mukava kokoinen, jos mietitään, että jos sulla olisi 1,20 m levy, joka on 21 senttiä vahva, ja sitten 2,5 metriä, niin se on jo vähän, että miten sä saat käsillä siitä niin kuin kiinni. Niin se myös tuollainen niin kuin tavaran kantamisessa on niin kuin aika helppoa. Kyllä, ja sitten alapohjan tekeminen on paljon helpompaa, jos mietitään vaikka yläpohjan sitten vastaavalla levyllä pitäisi yläpohjaa tehdä, niin on huomattavasti haastavampaa, että alaspäin työskentely on aina paljon helpompaa. On, ja tuossa yksi, mitä, me puhuttiin tuosta mun lattiarakenteesta, että siinä on niinku suoraan betoni, mutta teillähän myöskin on 2 eri levyä siinä rossipohjaeristeessä, että on toinen semmoinen, missä on pikku ura, ja toinen on sitten se tasapintainen. Mulla on itsellä se tasapintainen, koska siihen tuli suoraan valu päälle, mutta sitten siinä on olemassa se uraversio, joka sitten taas mahdollistaa, että kun siihen kiinnitetään semmoisella rimalla sitten käytännössä ne kiinni, niin silloinhan siihen voi suoraan lyödä vaikka just sen lankkulattian, ja kun nostit tuon tämmöisessä vapaa-ajan rakentamisessa sen, niinku, että se on siellä suosittu, niin just kun siellä harvemmin on lattialämmitystä, eikä tarvitsisi käyttää niinku sen takia yhtään betonia siinä rakenteessa, ja myöskin sitä kautta, kun sä menet sinne viikonlopuksi, niin se myös, kun rupeat lämmittämään ja sulla ei ole sitä 10 kuutioa betonia siinä lattiassa, niin se mökki lämpeneekin taas nopeammin. Kyllä, ja tosiaan tämä niinku urallinen vaihtoehto on tosiaan 20 niinku ja 250, ja se helpottaa tosiaan niin, että ei tarvitse sit mitään lisäkoolauksia tehdä, ja sitten toisaalta sekin, että se lattia on sitten jalan alla lämmin, että sillä jalallahan sitä eniten arvioidaan lattiaan, että se tuntuu ihmiseen, että onko se lämmin vai ei, niin siihen voidaan tosiaan suoraan lähteä lankkuun tekemään päälle. Ja sehän tuossa just se, kun
nämä nyt nykyään, kun ollaan puhuttu tästä alle 34 saa tehdä, niin eihän näissä pienrakennuksissa, no lähtökohtaisesti niissähän ei tule olemaan niin kuin käytännössä lattialämmityksiä. En mä juurikaan usko siihen, että niitä sinne juurikaan laitetaan, että sinne tulee ehkä se ilmalämpöpumppu pyörittämään niitä tai sitten ihan peruspatterit. Niin se, että siellä halutaan säästää myös materiaalikustannuksissa, niin se on käytännössä toi, että sinne tulee suoraan se lankku tai sitten vaneri, että me tehtiin tuossa semmoinen yksi varasto aikaisemmin, niin siinä sitten vielä siinä vaiheessa, kun lähdettiin sitten tekemään, ei ollut ihan varma, että tuleeko sitä lämminvarasto vai kylmävarasto, mutta se oli kuitenkin tämmöisenä niin kuin optiona, että hän ehkä haluaa jossain vaiheessa niin kuin lämpimäksi. Sitten ajateltiin, että okei, että sitten laitetaan toi Finfoamin rossipohjaeristeet siihen ja sitten rimoilla kiinni ja sitten laitettiin vaan vesivaneri siihen niin kuin kanneksi, että siinä meillä on periaatteessa iso lattiaelementti niin sanotusti, että sen vaan sitten sen päälle rakentaa, mutta kyllähän siinä kävi sitten siten, että siitä loppujen lopuksi tehtiin sitten saman tien niin kuin lämmin, kun sekin totesi, että helpommalla pääsee, mutta tämä, että se kylmän kesto, mikä näissä Finfoam-eristeissä on hyvä, että jos verrataan vaikka tämmöisiin pehmeisiin eristeisiin, niin se, että lämmitetään silloin tällä. Joo, siinä on taas tosiaan se, että tavallaan sen vanhoissa tämmöisissä perinteisissä eristeissä, niin se kosteuskäyttäytyminen sitä, että se sehlaa sitten se lämpötila siellä niin kuin eristeen sisällä ja sitten se voi se kosteus tiivistyä niin kuin aina ensimmäiseen tiiviiseen niin kuin pintaan, mutta kun tämä on tämmöinen niin kuin Finfoam-eristö on hermeettisesti niin kuin yhtä, niin se ei niin kuin tiivisty mihinkään sen rakenteen sisälle se vesi eikä mitään muuta, että se on sinällään turvallinen. Se mitä sanoit vielä tuosta on hyvä, jos tuommoisia nyt miettii näitä piholle tehtäviä kevyitä rakennelmia, niin mieluummin tekee sen alapohjankin lämpimäksi saman tien, koska sitten kun se käyttötarkoituksen muutos tulee vaikka, että sä teet alkuun tämmöisen vaikka lapsille piharakennuksen, mutta sitten sä huomaatkin, että tulikin niitä lapsia vaikka lisää, pitääkin taida etätyötilaa ja jotain muuta vastaavaa, niin on se siellä mukavampi sitten lämpimämmässä tilassa tehdä niitä töitä. Voisiko tuossa teoriatasolla käyttää seinissä, rimallista versiota? Joo, siihen löytyy jo vastaava tuote kanssa ja sitä käytetään kyllä seinissäkin. Okei, eli siihen voi paneelilla läiskiä päälle. Kyllä. Ja on myöskin samaa rossipohjaeristettä, tiedän kohteet, missä se on löyty kattoon niin kuin ylhäältä päin. Että kattorakenne, siinähän on se eriste kanssa siinäkin. Kyllä, ilman erillistä höyrynsulkua. Niin. Et sehän, kyllä me suomalaiset ollaan myöskin, ja ylipäätänsä rakentajat siinä mielessä kekseliäitä, kun joku tuote on johonkin kehitelty, niin kyllä siitä löydetään yleensä käyttötarkoituksia, että tähän soveltuu tännekin. Joo, onko Mikolla vielä jotakin mielen päällä? No, noissa piharakennuksilla. Niin, tuohon käyttötarkoituksiin, mitä on erilaisia. Mulla on yksi hyvä tuttu, hän tekee elokuviin niin kuin lavastuksia todella paljon. Ja hän sitten sanoi, että hän käyttää tosi paljon sitä Finfoamin XPS. Ja mä mietin, että miten niin. Sanoi, että se on todella helppo tehdä niin kuin pikkutaloja tonne tai pikkutiskejä tai mitä tahansa. Ja sanoi, että se on ihan verraton materiaali elokuvan lavastuksiin. Ai jaa, se on totta. Monikäyttöinen tuote. Ja kevyt liikuttaa. Ja kevyt liikuttaa. Tuossa nämä pienrakennukset nyt, kun yleistyy niin kuin paljon, ja niitä tulee niin kuin hirveä kasa lisää, niin ehkä voi sen tuosta, mitä tehtiin tämä asiakkaalle varasto, niin siinä justiinsa, kun tehtiin tämä Finfoamin rossipohja, niin siinä kohtaa, kun meillä oli semmoinen, mitä mä sanoisin, alle 10 senttiä tuuletushakoa siellä alapuolella, eli tietyllä tavalla vähän tuuletusvajanainen, että aina se olisi kivempi, että saisi isomman tuuletuksen tuonne rakenteiden alle, mutta se on monesti näissä jälkeenpäin tehdyissä kevyissä piharakenteissa se haaste. Niin mekin tehtiin se eka kerros sinne, me ei käytetty perinteistä niin kuin mitallistettua lankkua, vaan me tehtiin suoraan se painekyllästytystä, koska se maasta nousee aina kosteutta ja se tekee omat tehtävänsä, niin se on niin kuin yksi, mitä mä annan niin kuin vinkki, että kun teette jotain tuommoista, olisi sitten leikkimökki tai tuommoinen varasto tai vaikka aitta, niin tekee se alapuolelle sitten painekyllästytystä ja laittaa siihen
rossipohjan väliin, niin se on semmoinen rakenne, joka sitten kestää kyllä aika hyvin, vaikka teidän maaperä olisi niin kuin mikä vaan. Ja toki se, että sitä maaperää kannattaa aina pieni vaiva nähdä, että jos nyt vaikka tuohon ei nyt ihan nurmikolle ala tekemään, että malttaisi se nyt sen verran kaivaa sitten, nyt näitä piharakennuksia aletaan tekemään, että otettaisiin sieltä pois se nurmikko ja multa ja pistettäisiin sinne sitten niin kuin suodatin kangas ja joku tasava kerros mursketta ja siitä sitten lähdettäisiin rakentamaan eteenpäin, niin totta kai se on aina sitten varmemman puolella. No niin, eiköhän siinä olla rossipohja käsitelty tältä erää. Ootko sä vielä käyttänyt Finformin rossipohjaeristettä? En ole käyttänyt. Ehkäpä minä käytän seuraavassa sitä sitten. Mutta se on myöskin sen verran paksua, että sitten kun on noissa pikkumökkejä, kun tehnyt tuolla, mihin on käyttänyt, niin sitten se on sen verran kaposta lautaa, että tuo 24. Niin, no periaatteessa jos sulla on lattiarunkoa se 26 eli 5x150, niin silloin se 21-senttinen levy menee aika ideaalisti, kun se karkeasti tulee se, niin kuin, oliko se 14 puolella alaspäin ja Kyllä. sitten loput tulee sitten ylöspäin sit siitä rakenteesta. Mutta kyllä sinne on välillä laittanut sitten 10 senttisen Finfoamin muuten sitten pyörimään, että sillä on eristynyt. Toki sitten tiivistynyt. Niin. Kyllä. Näin. Ja rossipojassa on se hyvä vielä, jäi mainitsematta, että siinä on sivuissa semmoiset pienet niin kuin hetulat, että se menee tavallaan niiden palkkien väliin tosi tiiviisti, että se on sitten, kun kerran laitat, niin se on sitten siinä. Ei tarvitse ryömiä alapuolella siellä ja laittaa uretaan, ei sitten enää. Jos ei tykkää itse mennä, niin Niin. Minähän teen asiat aina vaikeamman kautta, että on sen näköinen, tulee kotiin, että on töitä tehty. Hyvä. Kiitos tältä erää, arvoisat katselijat, kuuntelijat ja kiitos Jari, kiitos Mikko. Kiitos Jarkko. kiitoksia. Palaamme ensi viikolla jälleen uusin aihein. Mukavaa loppuviikkoa. Morjesta. Semmoinen. Raksapodi.